Äkkitörmäyksessä tai jarrutuksessa huolimattomasti pakatut matkatavarat tai talviurheiluvälineet työntyvät auton matkustamoon kuljettajamatkustajien päälle. Suksien kuljettamiseen paras tapa on suksiboksi. Suksiboksin sijoittelussa täytyy huomioida muutamia olennaisia asioita. Ensinnäkin tämä suksiboksin etureunan tulee jäädä tuulilasin puolivälin takapuolelle, niin silloin ajoviima ei pääse kampeamaan sitä boksia irti tuolta taakkatelineestä. Sitten myöskin nämä lasinpyyhkien sulat on syytä nostaa huoltoasentoon ja varmistaa, että tämän sulan pystyy nostamaan irti lasista niin, ettei se osu tuonne suksiboksiin. Ja sitten jos katsotaan täältä auton takapäästä boksin sijoittelua, niin pitää vielä huomioida se, että tämän takaluukun on mahduttava aukeamaan niin, ettei se ota tuohon suksiboksiin kiinni. Ja jos on lyhyempi kattoinen auto, mitä tämä meidän esimerkkiauto tällä hetkellä, niin tämmöisen sähköisen takaluukun nousukohdan pystyy ohjelmoimaan sitten myös alemmaksi, niin sen kanssa pystyy vähän tähän asiaan vaikuttamaan. Suksiboksin asennuksessa on syytä olla huolellinen. Vinossa oleva boksi nostaa ilman vastusta ja ujeltaa katolla tarpeettomasti. Eli järkevintä on asentaa boksi keskelle autoa ja varmistaa, että se on suorassa. Ja varmimmin boksin saa suoraan niin, että asentaa taakkatelineet symmetrisesti molemmin puolin autoa ja sitten mittaa, että boksi tulee varmasti keskelle taakkatelinettä. Sen jälkeen vaan kiristetään boksi huolellisesti kiinni taakkatelineeseen ja varmistetaan vielä myös, että taakkatelineet on tiukasti kiinni autossa. Kuljettaja ei saa myöskään hetkeksikään unohtaa sitä, että auton katolla on suksiboksi. Tämmöinen henkilöauto menee vielä yleisempiin parkkihalleihin ja autokatoksiin kyllä tämä boksi katolla, mutta hiukankin korkeampi katumaasturi tai tila-auto niin saattaa sitten jo korkeutensa puolesta ottaa kiinni. Suksiboksin kuormaamisessa on huomioitava tiettyjä asioita, jotta kuljettaminen voi tapahtua turvallisesti. Ensinnäkin on tärkeää huomioida se, että jokaiselle autolle on määritelty suurin sallittu kattokuorma, mitä ei tietenkään saa ylittää. Olennaista on myös se, että taakkatelineet ja suksiboksi, niiden paino on jo osa sitä kattokuorman painoa. Eli sinne katolle laitetaan sitten vaan kevyttä tavaraa. Jos kattokuormasta tehdään liian raskas, auton painopiste nousee kohtuuttoman korkealle ja silloin siitä autosta tulee kiikkerä ajettava niin kaarteissa kuin sitten tämmöisissä äkkinäisemmissä väistöliikkeissä. No, tosiaan siis vaan kevyttä tavaraa boksiin ja niistä kevyistä tavaroista raskaimmat niin pyritään sijoittamaan tänne boksin keskivaiheille, jolloin painopiste kohdistuu tasaisesti molemmille taakkatelineille. Sitten tähän kuormaamisen avuksi on kehitetty erilaisia varusteita. Tässä on esimerkiksi tällainen apuaskelma, mikä saadaan asennettua tähän auton renkaaseen. Tämä tietyissä automalleissa helpottaa sekä kuormaamista että sitä kuorman sidontaa. Kuitenkin tässä meidän farmarimallisessa autossa niin nämä renkaat on niin eri linjassa tämän suksiboksin sidontapisteiden kanssa, että tuo apuaskelma ei juurikaan tuo mitään olennaista lisäarvoa ja niinpä me ei sitä nyt tässä kohtaa käytetä ollenkaan. Paristolla toimiva sisävalo helpottaa kuormaamista ja purkamista pimeällä. Lisäksi suksiboksiin sisälle on saatavilla erilaisia suksitelineitä, tilajakajia ja laukkusarjoja, jotka myös sitten helpottaa tietynlaisten tavaroiden kuljettamista. Suksiboksin kuormaamista helpottaa, jos boksi on avattavissa molemmilta puolilta. Lukkojen moitteettoman toiminnan varmistaa parhaiten voitelemalla ne säännöllisesti aseöljyllä tai lukkoöljyllä.
Tämä on toimenpide, mikä helposti unohtuu, koska nykyautoissa ei juurikaan ole enää näkyvillä olevia lukkopesiä, mutta koska boksissa on, niin niiden voitelemista ei saa unohtaa. Ennen kuin tänne boksiin ruvetaan laittamaan suksia, niin on vielä tärkeää varmistaa, että nämä sidontaliinat kulkee oikeita reittiään, ne ovat ehjiä, eivätkä ole kierrossa. Ja samalla sitten pitää vielä varmistaa, että boksi on varmasti tiukasti kiinni telineessä ja teline kiinni auton katossa. Sitten me voidaankin ruveta tekemään kuormaa. Eli mä oon tosiaan vaihtanut tähän boksiin hiukan alkuperäisiä kiinnitysliinoja järeämmät liinat, eli nämä on vahvemmat ja sitten nämä on myöskin pidemmät, niin mä pystyn silloin laittamaan sen liinan niin, että se kiertää näiden kaikkien suksien ympäri. Ja sama juttu täällä takana, niin se liina kiertää koko suksipaketin ympäri ja saadaan hyvin kiristettyä talteen tiukkaan. Joskus on sitten semmoinen tilanne, että nämä murtomaasukset pyrkii vielä liukumaan täällä eteen tai taapäin, niin mulla on tapana, että mä laitan vielä kolmannen liinan sitten tähän murtomaasuksien siteiden kohdalle tavallaan niin kuin kiristämään tätä koko pakettia, jolloin se estää tämän suksien liukumisen eteenpäin. Vielä tehdään lopullinen kiristys ja sitten koitetaan, niin meillä on tässä tavallisen jykevä paketti, mikä ei liiku ei sivusuunnassa eikä myöskään eteen tai taaksepäin. Eli ei muuta kuin katsotaan vielä tarkasti, että kaikki nämä liinojen hännät jää tänne boksin sisäpuolelle ja suljetaan boksin kansi huolellisesti ja lukitaan boksi. Matkatavaroiden paikka on tavaratilassa, ei auton matkustamossa. Ennen kuin lähdetään kuormaamaan autoa, niin on syytä huolehtia, että heijastinliivit, ensiapulaukku, varoituskolmio ja taskulamppu on sellaisessa paikkaa, että ne on helppo sieltä sitten tarvittaessa ottaa, vaikka tavaratila onkin kuormattuna. Eli toisin sanottuna ei lastata kaikkia matkatavaroita noiden äsken näytettyjen tavaroiden päälle. Eli nämä raskaimmat tavarat laitetaan alimmaiseksi ja tuetaan tiukasti kiinni tonne takapenkin selkänojaan. Ja mä laitan ne vielä tollain pidempi reuna ajosuuntaan ja niin, että tämä esine tukeutuu molempiin näihin takapenkin selkänojan puolikkaisiin, niin silloin se massa kohdistuu niiden molempien selkänojien lukituspisteisiin. Ja kun nämä raskaimmat laitetaan tänne tavaratilan etureunaan, niin sillä saavutetaan sekin hyöty, että painopiste saadaan tonne taka-akselin päälle, joissakin autoissa jopa vähän taka-akselin etupuolelle, niin silloin auton painopiste säilyy kuitenkin mahdollisimman keskellä. Et jos ne olisi aivan täällä tavaratilan takareunassa, niin silloin auton peräpainus tuntuvasti alaspäin ja se aiheuttaisi taas sen, että nokka kevenisi ja auto olisi suunnattoman hankala hallita. Sitten lähdetään laittamaan muita tavaroita tänne. Pyritään tekemään tämmöinen mahdollisimman tiivis ja yhtenäinen tästä kuormasta, ettei ne tavarat pääse liikkumaan sitten sen enempää pituussuunnassa kuin sivuttaissuunnassakaan. Nämä raskaat monot, niiden paikallaan pysyminen on hyvä vielä varmistaa tämän kuormaverkon avulla. Ja sitten seuraava kerros, niin tuetaan tiukasti edellisiin tavaroihin, niin saadaan siitä semmoinen tiivis yhtenäinen kokonaisuus. Ja se, mikä on äärettömän tärkeää huomata,
niin missään tapauksessa kuormaa ei saa tehdä tätä takapenkin selkänojan yläreunaa ylemmäksi, koska nythän ne tavarat tukeutuu siihen selkänojaan, mutta jos me lastataan ihan kattoon saakka, niin silloin meillä ei ole enää sitä selkänojan tukevaa vaikutusta, jolloin ne tavarat pääsee työntymään sinne auton matkustamoon kuljettajan ja matkustajien niskaan. Eli aina pitää pyrkiä siihen, että tämä verho pystytään vetämään tähän tavaroiden päälle, niin silloin kuorma on varmasti hyvin tuettu. Samaan ongelmaan törmätään, jos tavaratilaa joudutaan laajentaa kaatamalla tämä takapenkin selkänoja. Kun selkänoja kaadetaan eteen, niin silloin me menetetään sen tukeva vaikutus. Ja tällä on äärettömän tärkeää, että jos näin joudutaan toimimaan, niin sitten meidän pitää ihan asiallisilla sidontaliinoilla varmistaa se tavaroiden paikallaan pysyminen. Ja ne sidontaliinat pitää kiinnittää sitten joko noihin tavaratilassa oleviin kuormansidontakoukkuihin, ja toinen mitä voi hyödyntää, niin tämä selkänojan lukituspiste täällä, niin tämä on jykevää tekoa, niin siihen voi myöskin sitten sen sidontaliinan tarvittaessa kiinni laittaa. Mutta ihane olisi aina se, että ne matkatavarat mahtuisi sinne tavaratilaan ja me saataisiin pidettyä tämä selkänoja pystyssä. Ei ole myöskään yhdentekevää, miten matkustamossa tarvittavia esineitä säilytetään. Penkillä irrallaan lojuva tablet-tietokone tai tällainen karttakirja on hengenvaarallinen iskeytyessään päin autossa matkustavia. Eli silloin kun näitä tavaroita ei tarvita, niin laitetaan nämä tänne asianmukaisiin säilytyslokeroihin, missä ne pysyy sitten varmasti paikallaan. Ja sama juttu on, jos etupenkkiläisellä on vaikka joku reppu tai käsilaukku siellä jaloissaan, niin se reppu tai käsilaukku saattaa estää polviturvatyynyjä toimimasta suunnitellusti. Eli nekin tavarat pitäisi sijoittaa mahdollisuuksien mukaan tonne auton tavaratilaan. Ja sitten jos lapsilla on pehmoleluja mukana, niin äärettömän hyvää asennekasvatusta on, että myös ne pehmolelut laitetaan turvavöihin. Lapsen liikenneasenne kehittyy vähitellen ja tämmöisillä pienillä teoilla on ihmeellisiä vaikutuksia. Ei muuta kuin turvallista matkaa.